Morjesta moi! Timo Torvinen Suomen Talokeskuksesta. Ollaan täällä Klaavuntie 12 katselemassa vähän maalämpöjärjestelmää. Talokeskus suunnitteli ja valvoi kiinteistön maalämpöpumppujen lämmitysjärjestelmän. Lähdetään katsomaan. Tervetuloa mukaan! Asunto Oy Klaavuntie 12 päätti vuonna 2025 toteuttaa maalämpöpumppujärjestelmän, missä samalla päätettiin irtautua kaukolämpöverkosta. Tontille porattiin maalämpöpumppua varten tarvittavat energiakaivot ja samalla asennettiin aurinkosähköjärjestelmä. Nyt ollaan päästy lämmönjakohuoneeseen, minne on asennettu kiinteistön maalämpöpumppujärjestelmä. Lämpöpumput, varaajat, kaikki tarvittavat komponentit löytyvät täältä. Kiinteistön lämmönjakohuone oli riittävän iso, että saatiin mahdutettua kaikki tarvittava laitteisto lämmönjakohuoneeseen. Ei tarvinnut lähteä etsimään lisätilaa mistään. Ja laitteisto toimii erittäin hyvin, hiljaisesti ja jatkuva lämmöntuotanto on päällä. Jes, nyt ollaan päästy takaisin tänne toimistolle. Asunto Oy Klaavuntie 12 osalta lämpöpumput on tuottanut lämpöenergiaa erittäin loistavasti versus siihen, paljonko sähköenergiaa on kulutettu. Hyötysuhde lämpöpumpuilla on noin 3,6, eli ollaan erinomaisissa lukemissa ja energiankulutuksen säästöä on tullut huomattavasti. Vuoden aikana aurinkosähköjärjestelmä on tuottanut noin 22 000 kilowattituntia sähköenergiaa kiinteistön omaan käyttöön tai sitten verkkoon myytäväksi. Tehtäisikö teille onnistunut energiaremontti?